Tervetuloa Silent spesiaaliin, eli Q&A videon pariin. Se on kuinka pitkä on? Onko 146 vai 148? En muista. Se seuraava on. Eli Sanna kommentoi, että minkä ikäinen olet, no 11. Ja sitten sun lempiruoka. No ehkä hampurilainen. Ja kun mä sanon, mä sanon nyt sen. Ja sitten sun lempipeli. Ja no Fortnite ja sitten sun inhokkiruoka, no ehkä toi, mikä se oli se. Inhokkiruoka. No mä en muista sitä, niin kommentti ehkä tulee sieltä. Ja sitten sun lempieläin on koira. Sitten sun pikarukalavintora, no jos lempi, niin se. Sitten Unreal Japa kommentoi Veisreval, no ei oo lähipäivinä tulossa kyllä Sitten minkä ikäinen oot, no mä sanoin jo 11 ja sitten kuinka pitkä on 148 varmaan. Sitten ja missä asut, noin kerran. Tuomas kommentoi, että mikä on sun naama. No siis Sitten Aavo, mikä Westerinen kommentoi, että sun ihastus ei oo. Sitten missä asut, en kerro naama. Ja jos Westerinen niin ei ole tulossa ja lähipäivinä ja ääni. Siis mitä sit äänestä? No en mä tiedä, tässä on mun ääni, joten joo. Ehkä vähän lakinen, mutta sitten tulee lisää. Ottakaa hetki. No niin, eli Roope Koivu kommentoi tänne, että lempiruoka on hampurilainen. Sitten top-lempipelit, no Fortnite, sitten ehkä Brawl Stars ja sitten Roblox. En mä tiedä muuta oikein. Sitten lempikouluaine, no matikka tai liikunta. Sitten lempiurheilulaji on jalkapallo. Sitten lempiforttipelaaja. Ehkä Savage, Mr. Savage. Jos sä sitä meinasit, niin. Sitten pääsenkö sun frendeihin Fortniteissa? No pääset äkkää, mutta nimi on toi YouTube-luisa yhteen. Sitten minkä ikäinen oot? No 11. Ja siinä taisi olla kaikki, no ottakaa hetki. Joo, siinä taisi olla kaikki. No tää oli vähän lyhyempi Q&A video, mutta kiitos kun katsoit, jos katsoit, mutta tästä tulee vielä pari niinku Q&A kysymystä, mihin mä en sitten pystynyt vastaamaan videolla, mutta varmaan ne oli jo videolla, että voitte kysyä lisää Q&A videoita, siis Q&A kysymyksiä siellä kommenteissa. Mulla on toinen Q&A video tulos, varmaan 1000 spesiaalista jotain. Kysykää vaan ihmeessä.
Joo, no se olisi moro.